Morjesta vaan, YouTube people. Tervetuloa Project Rookie 3. episodin pariin. Tänään olisi luvassa vähän treenivideota. Lähdetään just käppäleen punttia kohti. Ja laittelin tuossa viimeksi Instassa vähän kyssäriä, että mikä reeni kiinnostaa eniten. Yläkropan työntävät voitti, joten tänään olisi luvassa push day. Mennään vähän tästä puntille kattelee ja koitetaan ehkä antaa jonkunnäköistä hyödyllistä infoa samalla kun kuvataan reeniä. Et voi olla, että joutuu vähän voiceoveria laittamaan, jos salilla on paljon jengiä, mutta tervetuloa seuraamaan meikän jumppapäivää ja tsekataan vähän, miltä meikäläisen push A-kierto näyttää. Jep, salille saavuttu. Mä ite en tykkää mitään ihan älytöntä kuminauha hommelia tehdä tosen jumppaa, että koen ehkä parhaaksi tyyliksi lämmitellä podaustreeneissä ihan niin liikkeellä, mitä lähdetään tekemään, eli ensimmäinen tehdään tämä Smith-vinopenkki tästä näin ja siinä tehdään kunnon noususarjat ja ottaa ihan rauhakseen, että tuossa kuitenkin tuli jonkun verran yleistä kehon lämpötilaa nostettua ja tästä yleistä lemmittelyä tehtyä kävelin salille ja sitten jalkareeneissä yleensä teen vähän enemmän jotain, että vähän lonkkaa availen tuolta noin ja jotain vastaavanlaista, mutta en niinkään yläkroppareenissä. Eli haluan mainita tässä kohtaa sen, että joo, sulla voi olla maailman paras treeniohjelma, se voi tehdä maailman parhaalla tekniikalla kaikki liikkeet, se voi olla biomekaanisesti oikein, mutta jos sä treenaa riittävän kovaa, niin tällä ei ole mitään vitun merkitystä. Eli maailman paskimmalla treeniohjelmalla ja hirveillä tekniikoilla on tehty todella isoa lihasmassaa, koska se effortti on siellä. Me painotetaan asiakkaille todella paljon sitä, että me ei voida kasvattaa lihasmassaa, jos me treenataan liian löysästi. Se on aivan mahdottomuus. Joten tähän voin katsoa semmoisia isoja tärkeimpiä tipsejä mun mielestä, eli ihan ensimmäisenä on se, että ei oteta liian isoa kaarta. Näkee liikaa jengiä ottamaan aivan liian isoa kaarta vinopenkissä, jolloin se tavallaan muuttaa sitä punneruksen kulmaa jonkun verran ja tekee siitä enemmän sen tasapenkkimäisen, joten on tärkeää, että ei oteta yli isoa kaarta siinä. Ja varsinkin Smith-vinopenkissä, minkä huomaa asiakkailla yleensä, kun laitetaan videoa tulemaan, että se tavallaan nivelten stäkkäys ei ole kauhean optimaalista siinä, eli kun me otetaan tämä tanko tästä näin ja lähdetään tekemään. Ja on hyvin tärkeää, että tässä ala-asennossa meillä olisi, kun tullaan tähän ala-asentoon, niin meillä on tuo kuorma, eli tanko, meillä on ranne, kyynärnivel, kaikki toistensa alla. Jolloin se on ensinnäkin todella ergonomista, ja me ollaan myös kaikista vahvimpia punnertamaan silloin. Joten ala-asennossa katsotaan me sivulta, eestä, ylhäältä, ihan sama, kaikki samassa linjassa. Ja lähdetään tästä punnertaan. Ja oten leveys vaihtelee jonkun verran jengillä, mutta se mitä me ei haluta tehdä täällä, on, että tehdään näin. Eli tää karkaa tää niveltää alta, ja tää ei vaan ole kauhean optimaalista tehdä. Joten ei liian iso kaarta, ei myöskään liian jyrkkää vinokulmaa, että auttaa kuitenkin rinta-areelta pääsääntöisesti olkapäätä. Ja lähdetään täältä tulemaan. Boom. Boom. Voi miettiä rintalihasta, minkä verran ne säikeet menee eri suuntaan siellä ja näin poispäin, niin on tosi tärkeää, että treenataan erilaisista kulmista sitä rintaa, että vaikka se pääpointti rintalihaksella on tuo olkavartta kohti kehon keskilinjaa, niin siitä huolimatta se on hyvä tehdä muutamasta eri kulmasta. Eli tuutte huomaa tässä tämän päivän treenin aikana, minkälaisia erilaisia liikkeitä tehdään, miksi niitä tehdään YMS, mutta lähdetään tekemään tätä smittiä ja lähdetään tässä pikkuhiljaa lämmittelemään. Tässä on hyvin tärkeää se, että niin kuin kaikissa rintaliikkeissä tuo kunnolla rintaa pystyy, jolloin rintalihas pääsee venymään kunnolla. Eli ei saa antaa sen tulla tälleen sisäänpäin ja hartioiden eteenpäin, vaan pidetään olkapäät takana. Niin kuin pystytään ja pusketaan rintaa kunnolla ylöspäin, mikä on todella tärkeää rintatreenaamisessa. Joten sitten lähdetään tekemään. Se mikä on mun mielestä tosi tärkeää, tosi monellakin eri lihasryhmällä, että otettaisiin siellä venytyksen stoppi. Siinä on pari eri juttua. A, saadaan tekniikka standardisoituu, mikä on tosi tärkeää podauksessa. B, varsinkin rintalihakselle esimerkiksi se paras lihaskasvuosuus ja pitkin lihaspituuksia, joka on venytys. Vietetään kunnolla aikaa sen venytyksessä.
todennäköisesti parempaa lihaskasvua. Ja kolmantena asiana painot pysyy kurissa. Muuten mulla oli 95 kiloa, tiukka kasi, hyvä tekniikalla. Ei ulkoisia vaurioita, olkapäät pysyy kunnossa. Ei saatu kyynärpäihin, rintapumpis. Joten kokisin tämän hyväksi sarjaksi. Eli tätä vielä 2 sarjaa, sitten siirrytään sen jälkeen eteenpäin. Seuraavaksi siirryttiin Backdeckiin, jossa tehtiin 3 sarjaa ja muutama semmoinen tärkeä tipsi Backdeckissä, niin on ensinnäkin pitäisi liike hallittuna ennen kaikkea. Eli tää on sellainen herkkä liike, missä ei haluta lähteä sekoilemaan. Tässä on kuitenkin tarkoitus rasittaa sitä rintalihasta kunnolla, ei egoilla painoilla. Eli pidetään rintaa pystyssä, hallitaan se negatiivinen, pyritään tuomaan olkavarsia yhteen tässä, eli hauiksia, eikä niinkään ajatella, mitä nuo meidän ranteet tekee. Eli backdeck on käytännössä vaan, tämä kyseinen backdeck, niin tasapunnerus, mutta suorilla käsillä. Eli ihan samalla tavalla tuo olkavarsia yhteen, kun tehtäisiin vaikka käsipainopenkkiä tai tankopenkkiä, mutta tällä saadaan jonkun verran pelattua pois kuormaa, mitä käytetään, ja saadaan myöskin edistettyä rintaa hieman ja poistettua ojentajaa pois pelistä. Mutta pidetään se rinta pystyssä ja hallitaan kokonaista liikettä. Alright, tässä 3 sarjaa backdeckiä takanapäin ja olisi aika siirtyä tämän treenin olkapääosuuteen. 3 sarjaa vipunostoja, niin sanottua Y-reissiä, eli teen tuettuna tuohon vinopenkkiin nujaten ja se ei suoranaisesti tee se penkki siinä mitään muuta kuin poistaa sen keholla heijauksen siitä, mutta se mitä se itse kulma tekee, eli kun halutaan reenaa sivudeltsejä, niin että nostetaan noin 45 asteen kulmassa sitä olkavartta tuonne ylöspäin, eli ei suoraan sivulle tästä, ei tietenkään suoraan eteen, vaan noin 45 astetta, ja siitä lähdetään nostaa ylöspäin, jolloin me saadaan jonkun verran pelattua pois sieltä epäkkäitä, ei koskaan kokonaan, eli epäkkäät tietenkin on siellä stabiloimassa ja halutaan, että ne sitä tekee, mutta kuitenkin saadaan niitä jonkun verran poistettua siitä yhtälöstä, ja se on myös ergonomisempaa, sekä yleensä saadaan vaan paremmin treenattua sitä sivudeltsiä, joten käytännössä näyttää tältä. Kun lähdetään tästä tekemään, on tässä tällainen pieni etunoja, ja lähdetään tästä nostamaan tuonne etuseinän, niin sanottu etuseinän nurkkauksiin. Eli tästä lähdetään boom, boom, boom. Ja tämän liikkeen pääpointti on oikeastaan tämä yläosuus tässä. Eli kun voidaan miettiä, miten painovoima toimii, niin kaikista raskaimmillaan tämä liike on tuolla yläasennossa, ja ei juurikaan tässä, kun lähdetään, että tässä pystyisi aika helvetin isoa käsireitä heiluttelemaan. Me halutaan hallita tämä koko liikkeen matka. Ja tullaan täältä ylös, ehkä minimaalinen stoppi, hallita alas. Minimaalinen stoppi. Ja tää on yksi mun lemppari sivudeltsiliikkeistä, joten lähdetään tätä tekemään 3 työsarjaa. Jep, eli niin kuin huomaatte, mikä on tosi tärkeää mun mielestä kehonrakennusharjoittelussa on se, että kun tehdään niitä liikkeitä ja lähestytään failureen, tekniikka ei muutu. Tekniikka pysyy täysin samanlaisena. Ainoa mitä siinä tapahtuu on se liikkeen liikerata alkaa lyhenemään. Eli ei lähdetä heijaamaan koko kropalla ees taas, vaan yksinkertaisesti se käsi ei vaan tuossa enää nouse ja silloin sarja on tullut päätökseen. Jep, 3 sarjaa takana päin lähdetään tekemään perinteistä pushdownia ojentajalle ja niin kuin monelle saattaa tulla yllätykseen, niin ojentaja ei kiinnity tonne ranteeseen, niin sillä ei käytännössä ole mitään väliä, että minkä näköinen kahva me otetaan tähän pushdowniin. Mutta en yleensä suosittele jengille ottamaan sitä todella kapeata V-kahvaa, koska tässä tulee jonkun verran vääntöä tuonne niveleen, eli tämä ei ole vaan kauhean ergonomista, jos mietitään, miten me lähdettäisiin luontaisesti tuomaan
kättä suoraksi tästä näin. Se on vähän tuonne kehon sivulle. Se ei ikinä olisi niin kuin näin. Ei me tulla tähän tuomaan kättä. Sitä kannattaa jonkun verran tuonne kehon sivulle tuoda, joten yleensä sellainen hieman leveämpi kahva on tähän vaan 10 kertaa ergonomisempi ja suosittelen sitä yleensä käyttämään. Itsellä se on nyt ollut tämmöinen easy bar tällä leveämmällä asetuksella. Ja tästä lähdetään käytännössä vaan pitämään kroppa mahdollisimman paikallaan. Otetaan mahdollisimman paljon liikettä tuolta kyynärnivelestä ja lähdetään täältä tekemään. Sitten voi miettiä sitä, että mistä me tiedetään, että me ollaan lähellä lihasfailuria, niin se ei ole se tuntemus täällä päänupissa, että nyt tämä rupeaa tuntua raskaalle, vaan me voidaan miettiä, että sellainen oikeasti mitattava markkeri sille on se toiston positiivisen vaiheen selkeä hidastuminen. Eli jos se eka toisto näyttää käytännössä tältä, niin jos se viimeinen toisto näyttää myös täältä, niin ihan sama millä se tuntuu, niin se on liian kaukana failuresta, joten selkeästi, vaikka maksimaalisesti pyrkisit kiihyttää sitä positiivista vaihetta, niin se silminnäin hidastuu, niin kuin näette tuossa viimeisellä toistolla. Silloin me ollaan niissä niin sanotussa kehittävissä toistoissa, eli 5 noin viimeistä toistoa ennen failurea on niitä, mitkä kasvattaa lihasmassaa, ja suosittelen, jos se menee aika lähellä sitä failure-pistettä, koska suurin osa ei vaan osaa treenata failureen, niin siellä jää pahimmassa tapauksessa kaikki kehittävät toistot saamatta kasaan. Joten treenatkaa kovaa. Jep, sitten 3 sarjaa pushdownia tehty, siirrytään dippiin. Tätä on vaan 2 sarjaa, eli voidaan miettiä sitä rinnan treenaamista, mistä puhuttiin siinä alussa, niin me ollaan tehty vinopunnerus Smithissä. Sitten me ollaan tehty pec-dekki, joka käytännössä on kuin punnerus, missä tuotiin sitä olkavartta aika lailla tuossa keskilinjalla sinne. Sitten tähän viimeiseen dippi, joka sitten taas hieman niitä rinnan alasäikeitä enemmän painottaa. Ja mä en itse tykkää yleensä dippiä mitenkään painottaa enemmän ojentajaa, enemmän rintaa, vaan se mikä tuntuu luontaiselle, mikä ei sotu olkapäihin ja on vaan luontaisen tuntuisi tehdä, niin sillä mä yleensä teen. Eli mä teen itse tätä kehon painolla, varsinkin tässä kohtaa treeniä, kun on jo ojentaa sitä rinnasta paukut aika lailla imetty poikkeen, niin ottaa sellaisen itselleen sopivan leveyden tästä näin. Ja mä pyrin tiputtaa niin alas kuin se vaan mahdollista. Niin alas kun pystyn menemään, pieni stoppi siellä, kunnolla venyttää rintaa, kunnolla venyttää ojentajaa, etuolkapäätä ja sieltä hallitusti ylös. Eli tässä ei kannata lähteä sekoilemaan. Tää on sellainen, missä voi paskoa paikat, kun lähtee liikaa kiihyttelemään, joten rauhassa alas, stoppi, sit ylös. Jep, sitten ollaan saavuttu päivän vikaan liikkeeseen, joka on vähän sellainen ranskalaisen J-pressin variaatio, eli voidaan miettiä tällaista niin kuin ranskalaista tunnerusta. On se sitten tangolla, käsipainoilla, se syy minkä takia mä teen käsipainoilla on seuraava. Eli kun puhun siitä nivelten linjauksesta silloin siinä split-pinopenkissä, niin voidaan myös miettiä, että kun tehdään tangolla, leikitään puhutaan sitten tango, otetaan se kapea ote, niin tämä kuorma ja tämä nivel on niinku huomattavasti täällä niinku kyynärpään sisällä tavallaan, ja tämä aiheuttaa yleensä jengille tosi paljon särkyy tuonne kyynärpäähän kovaa vääntöä ajan kanssa. Sitten taas me tehdäänkin käsipainoilla, otetaan siitä neutraali ote, saadaan huomattavasti paremmin linjattua kaikki nivelet yhdessä. Ja se mitä mä lähden tätä tekemään on, minkä takia tuo J-press-tyyppinen, niin mä lähden tuomaan tätä käsipainoa enemmän tähän kohti olkapäätä, jolloin kyynärpää työntyy vahvasti tonne eteenpäin,
Ja tää on kaikista raskaimmillaan tässä ala-asennossa, koska tää on kauimpana tuosta nivelestä, kyynärnivelestä tää kuorma. Ja lähden tästä tulemaan. Boom. Tulee kova venytys ylös. Sitten taas jos mä tekisin tälleen, niin taas aika lailla raskaimmillaan tässä keskivaiheella. Sitten tänne kehon taakke tuo ja tuo tuonne yläviistoon, niin tää on raskaimmillaan tuossa supistuksessa. Ja mä haluan tehdä sen silleen, että se on tää venytykset raskaimmillaan. Joten lähdetään tekemään 3 sarjaa. Ja tässä jälleen kerran stoppivenytyksessä, varsinkin kun tämä on tällainen venytystä korostava liikevariaatio, niin se on hyvä mehustaa pikkasen sitä venytystä tässä kohtaa ja saada kaikki irti siitä. Mutta tämmöinen oli meikäläisen työntävät B-jumppa, eli aika paljon rintaa tuli tästä näin, aika paljon ojentajaa, semi vähän olkapäätä ja sitten mulla on toinen tällainen työntävien kierto. Mutta hei, kiitos paljon, jos katsoit videon tänne asti. Toivottavasti sait jonkunnäköistä pientä tipsiä eikä ollut liian tylsistyttävä video. Tykkää videosta, tilaa kanava, lisää tällaisia videoita luvassa. Laita kommenttiin mitä tykkäsit ja jos on jotain ehdotuksia tulevaa varten, mutta me palataan seuraavan kerran sitten taas jonkun videon parissa. Se on moro.